Tervetuloa Ennakointikuplan ensimmäiseen liikekästiin. Mun nimi on Mikko Duuva ja tässä mun kanssa tutkimusmatkalla on Antti Uimonen. Terve. Kiitos kutsusta. Antti, kuka sä oot ja miten sä innostuit kehollisesta ennakoinnista? Joo. Tosiaan mä oon tanssija, tulevaisuuden tutkija, performanssitaiteilija ja myöskin tämmöisiä taiteellisen tutkimuksen projekteja tulee nykyään tehtyä. Ja kehollinen tulevaisuuksien kuvittelu on tuntunut syntyvän vähän silleen vaivihkaa, että mä oon mun tanssitausta on breikistä, mä aloitin pienenä nuorena poikana breikkaamaan. Ja sitten tanssin kautta totta kai liike on tullut tutuksi, mutta myös sitten etenkin koska breikki hip-hop-kulttuuriin kuuluu tämmöinen omaehtoinen tekeminen ja se, että sä opettelet jonkun tämmöisen lajin perusteet, mutta sitten se ajatus on aina, että sun pitää sit perusteista koittaa tehdä jotain omaa. Et siinä koko ajan joutuu tavallaan peilaamaan sitä, että kuka sä oot ja mitä sä haluaisit tehdä tai mikä sulle sopii ja mikä sun tyyli on. Ja tavallaan haet koko ajan sitä omaa suhdetta siihen lajiin ja muihin kanssatanssijoihin. Niin tuntuu, että tämmöinen kehollinen miettiminen on tullut tavallaan vähän sen kautta niin kuin vaivihkaa ja vahingossa. Ja sitten kun on opiskellut tulevaisuustutkimusta, niin sitten sen kautta myös on alkanut hoksaamaan, että hei, mähän niin jotenkin kuvittelen ja mietin paljon mun keholla sitä tulevaisuutta myös. Ja on semmoinen olo, että se tulevaisuus jollain tavalla asuu myös mun kehossa, eikä vain silleen jossain visioissa tai ajatuksissa tai jonkinlaisissa raporteissa, vaan se monesti tuntuu myös tosi paljon. Ja siihen liittyy aina jotain tunnetilaa tai latausta. Missä vaiheessa sä rupesit huomaamaan, että sä ikään kuin hahmotat tulevaisuutta myös koko kehon kautta? Vai oliko se heti alusta asti jotenkin silleen selvää? No, mulla tanssijana monesti mulla tulee se, että mä hahmotan liikettä myös silleen tuntemusten kautta paljon. Et jos mulle antaa joku improvisaatiotehtävän, niin sitten mä yleensä saan siitä jonkinlaista tunteesta kiinni. Et mä liikun hyvin paljon semmoisten aistimusten kautta. Niin sitten siihen liittyy ehkä se on tavallaan sit tullut tähän tulevaisuustutkimukseen just aina se, että se tulevaisuuskin aina tuntuu joltain. Ja myöskin sen semmoisen kehollisen tutkailun kautta huomannut, että on päässyt myös erilaisiin tulevaisuuksiin kiinni. Sille, että sitä tulevaisuuksien pohdintaa on voinut tehdä silleen liikkuen ja tanssien, mutta myös silleen vaan arjessa eri näkökulmia pohtien. Ja se on aina sitten jotenkin kehollisesti resonoinut ja tuntunut aina jossain. Joo. Mä vähän resonoi kanssa itsessä jotenkin mä taas ehkä ensin aloittanut sieltä tulevaisuuden tutkimuksesta ja ehkä sitä ennen vielä tällaista systeemiajattelusta. Ja jo silloin oikeastaan vaikka esimerkiksi kun tekin väitöskirjaa, niin mä huomasin, että mulla oli helppo laittaa asioita vähän kehollisesti järjestykseen, että okei, mä otan ton tuolta ja sitten se menee tohon noin ja sitten tuolta noin tollasen. Niin. Mutta en mä sitä sen kummemmin pohtinut. Mä ajattelin vaan, että tää on tällainen tapa kunnon käsien heiluttelumeininki. Mutta sitten nyt kun olen enemmän harrastanut sitten just taas ehkä sellaista, että just sitä oman kehollisuuden tutkimista ja näin, niin sitten huomasin, että itse asiassa tästä on hyötyä myös siinä, kun hahmottaa tulevaisuuksia, että saa jostain kiinni paremmin. Joo. Tai sitten jotenkin pystyy just kohtaamaan paremmin niitä tulevaisuuksia, jotka jotenkin vähän tuntuu siltä, että en mä halua mennä tonne, mutta sitten liikkeen kautta pääseekin kohti jotain tulevaisuutta, mihinkä ei ole muuten päässyt. Joo, kyllä. Kiinnostavaa kyllä. Onko sulla, että missä kohtaa sit se tulevaisuus ikään kuin tuntuu kehossa? Se tuntuu aina olevan jollain tavalla eri, mutta sitten aina kun mä oon sitä tehnyt ja oon myös muiden kanssa
niin tuntuu, että johonkin kohtaan kehoa se tulevaisuus aina jotenkin laskeutuu. Et vaikka se olisikin jotenkin semmoinen abstrakti ajatus, mistä ei ehkä ihan saa kiinni, niin sitten jossain vaiheessa se johonkin kohtaan laskeutuu. Ja nimenomaan jotenkin se laskeutuminen sanana tuntuu jotenkin semmoiselta merkitykselliseltä, että se jotenkin silleen huomaa, että johonkin kohtaan kehoa se sitten tuntuu. Mutta se tunne sitten totta kai riippuu paljon siitä, että miltä se tuntuu. Niin, aivan. Ja sitten varmasti kaikilla on niin kuin erilaiset, keho reagoi eri tavalla erilaisiin tuntemuksiin. Joo. Sitten, että onko se sitten puristava tunne rinnassa vai kihelmöivät sormenkärjet vai mitä, mutta jotenkin tälleen. Et kun sitä varsinkin, kun se jotenkin vaan sille antaa jollain tavalla niin kuin tilaa. Ja myöskin, että sitä ei yritä jotenkin pakottaa johonkin tietynlaiseen paikkaan, vaan antaa sen vaan tapahtua. Niin se tuntuu olevan semmoinen. Joo. Mä saan tuosta kiinni, koska just niin kuin äskenkin tein jotenkin, ja kun on vetänyt tällaisia erilaisia työpajoja tästä, niin jotenkin se, että on helppo ikään kuin hamuta jotain niin kuin uutta jostain tällaisesta, missä tietyllä tavalla vähän niin kuin keho niin kuin avautuu ja että mä oon niin kuin, että tämän signaalit saavat ikään kuin tulla tänne näin. Mutta sitten just jos se on joku niin kuin vähän hankalampi, niin tuntuu, että se on vähän niin kuin melkein pitäisi jotain niin kuin tiilimuuria niin kuin rikkoa ja sekä ikään kuin ulkoa että sit niin kuin sisältä. Niin. Että pääsee sitten siihen niin kuin kiinni ja saa pysyä niin kuin ole vähän niin kuin läsnä ja totena siinä niin kuin sen niin kuin äärellä, että mitä tämä oikeastaan niin kuin tarkoittaa. Jep. Joo, kyllä. Joo, tuossa tulee mieleen, kun se tavallaan se, tai puhuit tuosta tiilimuurien kohtaamista tai muutenkin tämmöistä tulevaisuuksien kehollistumisesta, niin tuntuu, että siellä on erilaisia tapoja, että millä tavalla se keho sitä tulevaisuutta hahmottaa. Niin tuleeko sinulle mieleen jotain muita tommosia, niin kuin, että miten se keho sen tulevaisuuden jotenkin hahmottaa? No jotenkin yksi sellainen, mitä olen itse kokeillut ja myös niin kuin ohjeistanut, on se, että ensinnäkin niin kuin hengitys on oleellista, että muistaa hengittää ja sillä pystyy myös vähän niin kuin säätelemään sitä, niin kuin, että minkälainen se hengitys on ja silloin voi päästä vähän niin kuin erilaisiin niin kuin tulevaisuuksiin kiinni. Tai sitten just jos joskus on tarpeen myös päästää siis irti jostain, niin ikään kuin se, niin sitten se on hyvin niin kuin erilaista sit se hahmottaminen kuin sitten joku tämmöinen, missä yritetään jotenkin luoda jotain uutta, joka on sitten vähän semmoista, vähän niin kuin yllättävämpääkin, että jos saa itsensä niin kuin yllätettyä siinä ja näin. Ja silloinkin jälleen voi sen niin kuin liikkeen ikään kuin nopeuden ja laajuuden ja tällaisten avulla vähän niin kuin leikkiä sen kanssa, että no mihinkäs tämä oikeastaan niin kuin lähtee tästä. Onko sulla, sä oot myös pitänyt tällaisia niin kuin työpajoja, niin minkälaista tällaista niin kuin ohjeistusta sä sitten annat siitä ikään kuin liikkeestä vai annatko sä vaan niin kuin ikään kuin asioiden ilmaantua, mitenkä ilmaantuu? Niin. Kyllä mä niin kuin jotenkin pyrin luomaan semmoista tilaa, että nimenomaan se asia tai se tulevaisuus, ne ajatukset vois kummuta niin kuin kehosta ilman silleen, että sitä niin jotenkin ennakkoiden jotenkin jäsentää tai miettiä, että hei tonne suuntaan mä menisin, vaan että nimenomaan tässä sen kehon jopa vähän yllättää. Joo. Ja se liittyy mun mielestä aika paljon semmoiseen, mä hahmotan sen vähän semmoisen niin kuin havainnoinnin muuttamisena, että mitä havainnoi. Ja jos alkaa havainnoimaan niitä kehon erilaisia tuntemuksia tai olotiloja tai ihan vaan sitä, että miltä tuntuu, niin se tavallaan muuttaa sitä niin kuin tietynlaista havainnointia siitä, että no mitä nyt olisi tulossa siihen, että mitä nyt on tapahtumassa ja mitä tapahtuu. Ja minkälaisen suhteen,
mitä se nyt tapahtuva, niin kuin millaisia ajatuksia se herättää. Ja myöskin voi sitten liikkeessähän siitä voi sitten päättää, että millaisen suhteen sä otat siihen tapahtuvaan. Onko semmoinen, että no nyt mä menen sen mukana ja antaa vaan jotenkin, vai ottaako sitten jonkun semmoisen tutkailevan otteen, vai saako jotenkin, viekö jonnekin muihin sfääreihin, tai mitä siinä onkaan. Niin jotenkin siinä on toi tommonen, ja se tulee semmoisen niin kuin mulla ainakin hahmottuu semmoisen sallivuuden kautta, että ei jotenkin yritäkään ennakkoon jotenkin selittää tai määrittää, vaan jotenkin se. Ja onko siinä vähän, että siis myös se ikään kuin pääsee samoihin asioihin vähän niin kuin eri sävyllä kiinni, kun vähän varjoisit sitä. Niin, kyllä, joo. Ja se on tavallaan semmoista niin kuin, mä hahmotan vähän semmoisena niin kehollisena pohtimisena. Että jos mulla nyt on tää juttu tässä, niin mä voin liikkua senkaan näin. Se voi liikkua senkaan näin. Ja kyllä. Sitä niin kuin, ihan samalla kuin ajatteluakin, niin sitten sen jonkun asian kanssa eri tavoin liikkuminen niin sitten herättää erilaisia. Joo. No me ollaan tässä puhuttu niin kuin paljon just siitä, ikään kuin mikä se niin kuin oma kokemus on. Niin. Mutta miten sä näet sitten tämän niin kuin ikään kuin, mitä tapahtuu sit, niin kuin ihmisten välissä ja se, että niin kuin, mikä se niin kuin yhteisöllinen kokemus sitten on? Joo. Miten yhdessä ajatellaan sit tulevaisuuksia kehollisesti? Niin. No mä oon hahmottanut paljon semmoisen niin kuin improvisaation kautta ja improvisaatio niin kuin, no voi sanoa improvisaatioteorioidenkin sitäkin tavallaan kirjoitetaan, vaikka se on niin semmoista vaikeaa kirjoittaa, kun pitää kirjoittaa jostain sisällä tapahtuvista käänteistä. Jokaisella on vähän eri. Mutta jos palaan tuohon, niin että kun breikki ja hip-hopin siinä on se on niin tosi siinä niin improvisoidaan tosi paljon ja sitä kautta on siihen päätynyt. Niin sitten tuntuu tämmöisessä niin myös ennakointiin liittyvä tähän tulevaisuuksiin ja pohdiskeluun, niin se improvisoinnissa on mun mielestä tosi mielenkiintoinen semmoinen lähtö, että jos aletaan improvisoimaan, niin lähtökohtaisesti kukaan ei niin kuin tiedä, mihin ollaan menossa. Et siinä on semmoinen tietynlainen irtipäästäminen tapahtuu vähän niin kuin automaattisesti. Ja sitten jos sitä tehdään niin kuin yhdessä muiden kanssa, niin sitten siinä väistämättä joutuu myös kuuntelemaan sitten ihan eri tavalla sitä, että no mitäs nyt täällä tapahtuu, että onpa kiinnostavaa ja mitä se herättää mussa. Millaisia ajatuksia, tunteita tai miten tämä niinku tila vaikka liikuttaisi mua. Mä antaisin tämän tilan tavallaan impulssien ottaa vallan. Aivan. Niin sitten siinä tulee semmoinen mä voisin kutsua sitä vaikka monisyiseksi asiaksi, että sä niinku samalla tuut vähän niinku nähdyksi ja näet muita. Ja sitten se jonkinlainen niinku kehollinen tämmöinen niinku ilmaisu myös jotenkin tuntuu, että tuo ihmisiä paljon niinku lähemmäksi toisiaan. Mutta myös sitten, että päädytään niinku tekemään jotain, mitä kukaan ei aikaisemmin ehkä tiennyt tai osannut arvata. Aivan. Otetaan vähän niinku virkkeitä. Niin. Toisilta ja sitten yhtäkkiä ollaankin päädytty johonkin, mihinkä niin. ikään kuin kukaan ei ajatellut, että niin kuin mentäisiin. Niin, ja sitä ei kukaan tavallaan voi tehdä yksin. Niin, kyllä. Et sama jotenkin breikissä on semmoinen niin kuin hieno juttu, että vaikka kuinka hyvä tanssija sä oot, niin sä et voi tehdä tanssirinkiä yksin. Että tarvitsee aina jonkun muu. Niin vähän sama tässä, että se niin kuin yhteisöllisen tekemisen perusteet myös jotenkin pätee tuntuu tässä. Ja sitten siinä on joku semmoinen, aina kun noita työpajoja on vetänyt, niin se on vähän semmoinen asia, mitä mä en osaa ehkä ihan selittää, mutta jostain syystä semmoisen niin kuin improvisoinnin jälkeen siinä niin kuin porukassa on semmoinen jonkinlainen semmoinen lämmin henkinen tunnelma, että no ei tää nyt niin paha ole. Niin aivan. Tai tiedätkö, että semmoinen niin kuin, myöskin semmoinen niin kuin toive tai toiveikkuus tuntuu, että syntyy vaan siitä, että tehdään jotain tuommoista yhdessä. Ja siinä on paljon leikkiä, leikkimielisyyttä ja semmoista niin kuin ilmaisua ja tavallaan just sitä niin kuin nähdyksi ja kuulluksi tulemista. Niin sitten se, jos ajatellaan vaikka sitten tämmöistä niin kuin tulevaisuustoivoista tai utopioista, niin se tavallaan utopisuus mielestäni liittyy
myös siihen keholliseen tunteeseen, että no meillä on tässä nyt kaikki ihan, on tässä jotenkin, on tässä hyvääkin tavallaan. Ja mä oon huomannut, mä vetän myös tällaisia ikään kuin toimintaympäristön hahmotusharjoituksia, joissa jokainen ikään kuin edustaa vähän niin kuin jotain trendiä tai signaalia ja liikkuu sen mukaan. Eikä välttämättä tiedä, mitä ne muut on. Just. Mutta sitten kun on 20 trendiä siellä niin kuin menemässä ympäriinsä, niin sitten jotenkin se niin kuin ymmärrys siitä, että mikä se niin kuin, toimintaympäristö itse asiassa niin kuin on, niin se kehollinen ymmärrys, se niin kuin yhteinen ymmärrys, mikä siitä tulee, se jotenkin aivan niin kuin taianomasta, että täällä niin kuin niitä menee. Mä en pysty ollenkaan niin kuin välttämättä heti niin kuin sanallistamaan sitä, mutta jotenkin se niin kuin käsitys siitä, että okei, tässä on niin kuin hirveästi samanaikaisia asioita, mitä niin kuin tapahtuu ja mitenkä ihmiset kokee ne ja ilmaisee ne. Ja siitähän loppujen lopuksi on kyse siinä, että kun me yritetään ymmärtää sitä, että mitä täällä, niin kuin, mitä täällä tapahtuu. Nimenomaan. Joo. Kyllä, saan kyllä kiinni tuosta. Ja samaa olen huomannut ja havainnoinut. Ja nimenomaan, tai se liittyy myös tuohon yhteisölliseen tekemiseen, tuohon, että se niin kuin oman, mikä tahansa tapa se onkaan sitten, sen jonkun oman kehollisen todellisuuden näkyväksi tekeminen muille, niin se tekee näkyväksi, mutta se myös tavallaan on semmoinen tietynlainen todellisuutta luova asia tai voima, että se tekee jotain todellista, mikä on ollut ehkä tai todelliseksi muille myös, kuin vain jos se on sun omassa sisämaailmassa. Aivan. Niin sitten se vaikka just tämmöinen signaalien näkyväksi tekeminen ryhmässä, niin se on tosi mielenkiintoinen tapa, ettei vaan niinku tarvitse keskustella siitä. Tai silleen, että se niinku voi tehdä näkyväksi paljon monimuotoisemmin. Tai voi just keskustella ikään kuin keholla ja katsoa, että mitä tapahtuu, kun 2 signaalia tai trendiä ikään kuin kohtaa, niin mikä se niinku vuoropuhelu sitten on. Mutta ehkä tästä niinku pääseekin siihen kysymykseen, että paljon niinku ajattelee, että no sitten sieltä tulee joku niinku tämmöinen syvällinen niinku tietämys tai totuus, niin onko kehossa totuutta? Tiedetäänkö me oikeasti tulevaisuudesta meidän keholla? Toi on hyvä kysymys. Ja se semmoinen, niinku, miten mä oon itse aihetta pohtinut, niin se, että ihan niin kuin meidän ajatuksetkaan, niin eihän meidän kehokaan ole aina oikeassa. Että se tavallaan joku, mutta se ei kyse, mun mielestä se ei kyse myöskään siitä oikeasta tai väärästä. Mutta tavallaan se, mikä siinä on totta, niin on tavallaan se, mikä ikinä se kehollinen reaktio onkaan, niin se on todennäköisesti jonkinlainen autenttinen kehon reaktio. Et se ei tavallaan niin kuin, jollain tavalla, se ei niin kuin valehtele. Et se niin tapahtuu. Sitä ei varsinaisesti niin kuin feikkaa. Kyllä. Ja se mun mielestä liittyykin siihen se sanonta, että keho ei valehtele tai keho on oikeassa tai muuta. Niin se, miltä asia tuntuu, niin siltä se tuntuu. Kyllä. Että se on niin kuin, että jotain siinä niin kuin on. Kyllä. Mutta se on mun mielestä eri asia kuin sitten, että se keho olisi jotenkin aina oikeassa siinä mielessä, että se ei vaikka tekisi virhettä tai olisi, tai en tiedä onko kyse virheistä, mutta miten mä sanoisin, joutuu ehkä vähän itsekin pohtimaan asiaa. Sellainen, mitä itse jotenkin huomaa, että se on niin toisenlainen tapa ikään kuin tietää. Että sitten joskus on vähän hukassa sellaisten niin kuin vanhojen perinteisten kategorisointien tai sellaisten kategorisointien kanssa, mihinkä itse on niin kuin tottunut. Että joku niin kuin itsellekin on saattanut niin kuin avautua joku niin kuin valtava niin kuin oivalle suuri totuus. Sitten kun se on kirjoittanut paperille, niin se tuntuu tosi latteelta. Ja silti se on ollut niin kuin kokemuksena hirveän. Tässä on jotain kiinnostavaa ja näin. Ja sitten jotenkin, niin kuin, että miten pääsee sit siihen, niin kuin, siihen niin kuin vielä käsiksi jotenkin sellaisella tavalla, joka on sit muillekin merkityksellistä. Saan kyllä kiinni tuosta. Ja tulee mieleen ehkä semmoisen, niin kuin, jos ajattelen niin kuin
oman niin kuin taidepraktiikan kautta. Tai mitä mä koen, että taiteilijan työ on hyvin paljon sitä, että tehdään töitä oman intuition kanssa. Että jotenkin se jonkun asian tavallaan ilmaisu, mikä tavallaan se olikaan se praktiikka, niin siihen liittyy jotain semmoista intuitiivista, että yritetään, miten nyt näin tai miten mä koitan näin. Ja myöskin semmoinen minkä on sitten, kun mä oon tehnyt myös organisaatiossa töitä, niin huomaa, että se tietyllä niin kuin intuitiivinen tekeminen ei ole ehkä ihan niin semmoista tuttua. Tai ehkä sillä on vähän vähemmän tilaa, kun tuntuu, että se pitää niin kuin laittaa niin kuin olemassa oleviin uomiin se, niin, mikä ei välttämättä haluaisi mennä siihen. Joo, ja sitten se tavallaan näkyväksi tehtävä asia jotenkin pitäisi olla jotenkin heti jotenkin tai heti valmis. Tai semmoinen niin kuin ei epäselvä, tai että se heti pitää saada kiinni, missä konkreettia tai silleen. Ja sitten tuntuu niin kuin taiteen tekemisessä se konkreettia syntyy sen, niin kuin, että sitä intuitiivista ajatusta vaan tehdään, ulostetaan vaan niin kauan ja niin paljon, että jotain niin kuin tarttuu. Niin se on semmoisen tällaisen niin kuin, niin tuntuu, että se tavallaan, mitä äsken sanoin, niin liittyy jotenkin ainakin mulla niin kuin tohonkin silleen, että siihen niin kuin tulevaisuuksien hahmottamiseen, että se kehollinen tulevaisuuskaan ei sen tarvi olla semmoinen, en mä tiedä pitääkökään edes olla semmoinen jotenkin, no nyt täältä tuli se skenaa, ota siitä. Vaan enemmän. Niin, ja tossa se nyt on. Niin, jep. Vaan että se sama, tai itse ajattelen vähän samalla semmoisen niin prosessiuden kautta sitä, että se niin kuin, että sitä, ja varsinkin jos sen kanssa on tilaa tehdä ja olla, niin sitten se siitä jotenkin alkaa muotoutua ja se alkaa ikään kuin puhumaan myös takaisin. Kyllä. Ja sitten siihen tavallaan sekoittuu myös sit se niinku ajattelu ja analyysi ja semmoinen, mutta se jotenkin se tämmöinen intuitiivinen asia on jotenkin siinä läsnä koko ajan mukana, että mitä tässä niinku, mihin tämä voisi viedä semmoiseen suuntaan, mikä ei olekaan silleen jotenkin vielä jotenkin selvää tai tiedetty. Tai mulle tulee tosta mieleen semmoinen, niin kuin, että ollaan paljon siis niin kuin ei-tietämisen kanssa. Ja sen niin kuin ei-tietämisen tilan. Ja sen, niin kuin, että luodaan sille riittävästi niin kuin tilaa ja ollaan niin kuin ok sen kanssa. Just, kyllä. Se niin kuin ei-tietäminen on hirveän hankala tehdä niin kuin kynän ja paperin kanssa. Tai se tuntuu helposti paljon niin kuin, vähän tuskallisemmalta. Mutta jotenkin niin kuin, liikkeen avulla voi niin kuin, vähän niin kuin heittäytyä helpommin sellaiseen. Kyllä. Ja musta tuntuu, että tämä niin kuin ei-tietäminen niin kuin, ja sen sietäminen niin korostuu tässä ajassa, mitä me eletään nyt, joka on monella tavalla vähän silleen turbulenttia ja kauheasti kaikenlaista. Ja sitten tulee silleen, että hitsi, että pitäisi olla jotenkin niin kuin kontrollissa ja mennä jotenkin niin kuin tiettyyn suuntaan tilanteessa, jossa on täysin niin kuin mahdotonta. Niinpä, joo. Ja sitten jotenkin huomaa, että just tämän niin kuin, kehollisen ennakoinnin kautta pääsee enemmän olemaan sinut sen ei-tietämisen kautta. Ja sitten sieltä voi nousta jotain kiinnostavaa, kun sille on luonut tilaa. Niinpä. Joo. Allekirjoitan ihan täysin. Ja se liittyy tuohon aikaisempaan kysymykseen siitä niin yhteisöllisyydestä myös, että se, miten me tavallaan yhteisönä pystyttäisiin olemaan jonkun semmoisen asian äärellä, mistä me ei niin kuin tiedetä, mihin se menee. Niin tavallaan esimerkiksi tämä niin improvisaatioesimerkki liittyy nimenomaan siihen, että se samalla harjoittaa sitä semmoista jonkinlaista totuutta siitä, että me ei pystytä olemaan kontrollista ihan kaikesta. Ja sen kanssa joutuu elämään ja olemaan. Ja se tavallaan se niinku, ja siihen liittyy myös se kehollisuus myös, että se joudut tavallaan, tai mulla ainakin henkilökohtaisesti aina jos menee improvisoimaan, niin siinä joutuu käymään semmoisen jonkinlaisen myllyn läpi siitä, että nyt vähän tuntuu, en tiedä miten uskallanko mennä tai mitä mä teen, että semmoinen niinku, myöskin sen jotenkin sen vähän ikävämpien tunteiden kanssa tavallaan jotenkin oleminen ja niiden kanssa setviminen silleen on myös niinku, tuntuu isolta, koska näihin
nykyhetken turbulenttiin aikoihin ja tulevaisuuteen ylipäätään liittyy paljon nimenomaan jos koska ei sitä kukaan voi tietää, niin siihen väistämättä liittyy paljon semmoista niin kuin negatiivisiakin tai negatiivisiksi koettuja tuntemuksia myös. Tuo mun mielestä on kiinnostava just tämä tunteiden rooli ja sen niin kuin tiedostaminen. Jotenkin kun aikanaan sä pohti tätä niin kuin ennakoinninkin niin kuin menetelmävalikoimaa, niin tosi paljon kaikkea niin kuin analyyttistä ja systemaattista niin kuin pitääkin olla, että me saadaan niin kuin ikään kuin ote siitä tulevaisuudesta. Mutta sitten vähemmän sitä, että no miltä tämä niin kuin tuntuu ja niin kuin mennä niin kuin ikään kuin eksplisiittisesti kiinni niihin tunteisiin, mitä herää. Niin. Ja sitten jotenkin, niin kuin, kun tulevaisuusajattelu ei ole, niin kuin, se ei ole välillä yhtään kivaa. Yhtään haluaisi ajatella jotain aivan kammottavia kehityskulkuja tai kuvitella jotain tosi niin kuin epämiellyttäviä, hankalia tulevaisuuksia. Kyllä. Ja sitten niin sit on silleen, että no, en kuvittele. Niin. Ja sitten ne jää kummittelemaan kuitenkin, että et sä niin kuin pääse niistä eroon. Kyllä. Ja meillä jotenkin tuntuu, että ei ole niinku riittävästi niinku keinoja päästä sit niihin tunteisiin kiinni. Kyllä. Joo. Yksi sellainen harjoitus, mitä kanssa on parin otteeseen nyt tehnyt eri yleisölle, on just se, että mennään sitten niinku erikseen kiinni niihin tunteisiin, että minkälainen, tai että keskitytään vaikka johonkin tunteeseen, kuten niinku suruun tai vihaan. Ja sitten niin kun viedään se, ohjannut siitä sit se ajattelun, että no, miltä tulevaisuus tuntuu niin kuin tästä tunteesta käsin. Minkälaisia niin kuin asioita tulee mieleen ja kehoon ja miten ne niin kuin liikkuu. Ja silloin ikään kuin, ideana siis niin kuin luoda sellainen tila sit sille, että sä voit niin kuin käsitellä niitä tunteita, mitä nyt joka tapauksessa jo on. Kyllä. Ja sitten ehkä saada niistä jotenkin niin kuin paremmin kiinni. Joo. Ymmärrän tosi hyvin. Ja just toi liittyy nimenomaan tuohon niin kuin tunnekysymykseen myös. Et ehkä mä omassa työssäni mä oon enemmän just sen niin kuin, se on ollut semmoista kollektiivista, kun varsinkin improvisaation kanssa, semmoisen niin kuin ryhmäimprovisaation kanssa on tehnyt eniten, niin sitten se on tavallaan ollut sitä, että miten tästä niin kuin kehkeytyvästä asiasta, mitä tavallaan tulevaisuuksia tai kehkeytyvä asia tässä meille tarjoaa. Ja tavallaan jos ajatellaan improvisaatio hetkeen, niin se tulevaisuushan syntyy siinä jatkuvasti. Ja sitten siinä joutuu väistämättä myös käymään sitä niin kuin omaa sisäistä prosessia, että miten mä tähän suhtaudun ja mihin mä vaikka haluan tätä tilannetta viedä. Ja sitten myöskin, että viekö mä tätä sinne suuntaan, mihin mä haluaisin, vai annaks mä jotenkin jonkun, ja sitten kun siinä väistämättä tulee niitä hetkiä sitten, että no kun mä olisin halunnut mennä tänne, mutta sitten kaikki muutkin meneekin tonne, mitäs tässä nyt, niin se tavallaan siihen tunnistan niin tunteiden käsittelyyn ja siihen niin tunteiden käsittelyyn altistumisen tai altistamisen. Mutta on tosi mielenkiintoinen tuo, että myös ottaa ne sille ihan keskiöön tavallaan se, että nyt tässä on tätä tunnetta tai tähän näitä juttuja liittyy, niin uskon, että on myös tosi vahvaa tai niin kuin avaa myös tosi paljon uutta, koska jotenkin saa ne semmoiset, tai niin kuin sanoit, ne kyllä, jos ei mikä tahansa tunneasia, jos sitä ei niin kuin käsittele, niin jossain vaiheessa se sitten jotenkin ilmentää itseään kuitenkin. Kyllä. Että ei se niin kuin häviä mihinkään, vaikka sitä voikin työntää syrjään. Tai niin. Mites tää tulee tästä tunteista ja kehollisuudesta ja sitten ollaan myös vähän sivuttu niin kuin mieltä ja analysoitu niitä tavallaan, ainakin mulla on ollut, että ne tuntuu vähän niin kuin ne tuntuu toimivan vähän eri logiikoilla. Niin miten sä koet tämmöisen niin kuin? No mielestäni tämä on niin kuin aivan oleellinen jotenkin, niin kuin, ja minkä kanssa jotenkin vähän kipuillutkin, että kun on pitänyt niin kuin
jonkun oikein hyvän, hienon kehollisen harjoituksen ja mahtavaa ja näin, ja suuria oivalluksia näin, ja sitten on silleen, että no, että missä se näkyy? Siis muualla kuin niinku kehossa ja tuntemuksissa ja näin, mutta sitten niinku, että no, pitäisi saada jotain postilapuilla. Niin sitten ikään kuin se, että missä ne niinku kohtaa. Ja itse olen sitten jotenkin niinku, lähestynyt myös vähän niinku, ikään kuin teorian kautta, että tietyllä tavalla tässä on kyse tämmöisestä niinku tiedon oskilloinnista ikään kuin tällaisen niinku kehollisen sisäistetyn tiedon kanssa. Ja sitten sit sen niinku artikuloidun ja kirjoitetun ja puhutun tiedon kanssa. Ja meidän on paljon helpompi ikään kuin olemassa oleviin prosesseihin syöttää sitä artikuloitua tietoa. Joo, kyllä. Mutta sitten, et jos ei me päästä siitä niinku kehon logiikasta myös sinne mielen logiikkaan, ja toisaalta sitten mielen logiikasta takaisin sinne kehon logiikkaan, niin sitten me tehdään vähän niin kuin kahta eri juttua. Mutta se on niinku ihan mahdollista, mutta jotenkin vielä itsekin niinku etsii niitä hyviä tapoja ikään kuin, että sä voit niinku toki niinku kirjoittaa kehollisen harjoituksen jälkeen tai puhua tai niinku ikään kuin ottaa se niinku osaksi sitä prosessia. Ja tämä on sellainen, mikä niinku itse tällä hetkellä erityisesti jotenkin tutkii sitä, että miten saisi sen niinku koko prosessin niinku menemään vähän niinku semmoisena vuoropuheluna näiden kahden eri logiikan välillä. Kyllä. Miten sä koet, että miten sä oot niinku, onko sä saanut tällaisia logiikoita kohtaamaan tai että tuntuuko ne niinku erilaisilta? Joo, tunnistan tuon saman haasteen kyllä, ja se on semmoinen, voi sanoa, että saman kysymyksen äärellä olen tässä ollut hyvin paljon. Ja nimenomaan ehkä just siitä, koska on huomannut ja törmännyt monesti siihen, että tosiaan ne toimintalogiikat on niin jotenkin eri. Ja ne on vähän niin kuin eri menee vähän niin kuin eri dynamiikoilla. Et jos ajattelee, että me voidaan mielellä vaan hypätä 100 000 vuotta ihan mihin suuntaan tahansa, niin se tavallaan kehollinen logiikka ei, se pitää jotenkin, keho pitää jotenkin antaa rauhoittua ja maadottua ja avautua, ja se niin kuin, ei toimi myöskään sen käskemällä, vaan jonkin semmoisen niin kuin, kehon huomioimisen kautta ja tavallaan sen niin kuin, jonkinlaisen semmoisen mä kutsun sitä, jota tanssijat kutsuu niin kuin maadottumiseksi. Mutta kyllä mä uskon, että kaikki varmasti tunnistaa semmoiset, että joskus lähtee niin kuin liikkumaan, vaikka ollut työpäivä pitkä ja menee salille, niin eka vartti on sille aika vaikeaa. Aivan, joo, kyllä. Mutta sitten se tavallaan kroppa lämpee siihen kyllä sit aikanaan. Että se jotenkin se mun mielestä yksi tapa niin kuvata sitä niin kuin, niin sitten mä oon jotenkin miettinyt sitä silleen tällä hetkellä, että mitä se tavallaan kehollinen tulevaisuuksien kuvittelu on, jos se ajatus on siitä, että siinä vähän paradoksaalisesti keho tavallaan maadottuu nykyhetkeen. Niin, mutta sitten se onkin jotenkin se, että se maadottunut läsnä oleva avoin keho onkin just se, minkä kautta voi mahdollisesti sitten lähteä eri suuntiin ja miettiä niitä tulevaisuuksia ja myös niitä niin kuin ajatuksia tavallaan lähteä. Mutta nimenomaan just toi, että miten sen, niin kun, jos ajattelee tämmöiseen niin kun, nimenomaan tulevaisuuksien kuvitteluun ja tämmöisiin prosesseihin, niin miten sinne sitten tavallaan saadaan niitä eri tyyppisiä tekemisiä. Niin se on kyllä tosi hyvä kysymys. Ja mä oon välillä aina itse niin sanojen kautta. Tai tämmöisen niin kuin adjektiivien kautta vaikka esimerkiksi, niin kuin vaikka sullekin, että, se, niin kuin, että tässä on tämä suru, no miten se suru liikuttaa. Että jotain semmoisia niin kuin kielellisiä asioita, mitä me voidaan niin kuin helpommin ottaa ehkä kehoon. Tuosta oikeastaan hyvin pääseekin niin kuin myös siihen, että vähän niin kuin siihen teoriapohjaan, että mihinkä tämä, niin kuin, koska totta kai voi vähän mukavasti liikuskella ja näin, mutta että mitä siellä oikeastaan niin kuin tapahtuu. Ja itse on niin kuin, inspiroitunut tulevaisuuden tutkimuksesta tällaista, niin kuin, että mitä antisipaatioteoria niin kuin puhuu just siitä, niin kuin, että meillä on niin kuin, tietynlaisia antisipaatiosysteemeitä ja oletuksia, siis niitä tapoja, millä me lähestytään tulevaisuutta. Ne on niin kuin vahvasti
kehollisia. Kyllä. Ja tiettyjä mentaalimalleja, mutta myös ikään kuin se, mä niin kuin koen, että se antaa sellaisen hyvän niin kuin pohjan niin kuin perustella sitä, että on ihan järkevää tutkia sitä, että miltä se tulevaisuus tuntuu, missä se tuntuu, miten mä sitä lähestyn ja näin. Nimenomaan. Ja just, että jos me onnistutaan siitä olemaan niin kuin enemmän tietoisia, niin sitten ikään kuin avautuu myös useammanlaisia tulevaisuuksia. Niin. Ja ehkä just se, että niin kun kehollisuus on niin kuin tosi vahvasti nykyhetkeen keskittynyt. Niin. Mutta antisipaatioteoriassa myös se ikään kuin on niin kuin anticipation for the future, mutta anticipation for emergence myös. Niin. Eli on se, niin kuin, että ajatellaan tulevaisuutta, että on joku tulevaisuus, joka olisi tulossa sieltä tai useita, mutta sitten me voidaan keskittyä myös siihen, että minkälaisia käsityksiä meillä on tulevaisuudesta, mikä niin kuin kuplii tällä hetkellä. Koska loppujen lopuksi se, että mitä meillä oikeasti on tämä hetki ja ne niin kuin ajatukset tulevaisuudesta. Niin silloin niin kuin mä en niin kuin näe sitä välttämättä hirveänä ristiriitana niin kuin keskittyä tähän niin kuin nykyhetken kautta sit siihen niin kuin tulevaisuuteen. Kyllä. Joo. Mutta onko sulla niin kuin, minkälainen, se pohtinut tätä ikään kuin minkälaisten teorioiden päälle ja käytäntöjen päälle sä rakennat sun omaa praktiikkaa? Joo. On silleen, jäi tosi paljon ajatuksia, mistä tästä Törkeästi vaan niin tuli tää seuraava. Mutta mulla on ollut siis semmoinen, alun perin, jos puhuin aikaisemmin tuosta improvisaatiosta, niin sen tavallaan kautta paljon miettinyt ja paljon sitä semmoista niin kuin, myöskin tämmöisen niin kuin jonkinlaisen posthumanismin kautta ajatus siitä, tai se, että tai mikä mua on alkanut kiinnostaa on ollut se, että mistä meidän niin kuin ajatukset ja tämmöiset niin kuin, ajatukset tulee, vaikka niin kuin arvoihin tai etiikkaan ja tämmöisiin liittyen. Ja tavallaan sit tuntuu, että semmoinen niin kuin käsite, mikä mua on kiinnostunut, on tavallaan se, että mistä ne niin kuin tulee. Ja tavallaan se jonkinlainen ehkä mennyt ihmiskäsitys, että ihminen on maailman napa ja kaikki asiat, mitä meillä on, niin ne syntyy meistä. Ja ne on jotenkin täällä jo, mutta sitten tämmöisen niin kuin affektiteorian mukaan niin kuitenkin se, että ne asiat on niin kuin meistä ulkopuolella ja ne jollain tavalla iskee meidän kehoon ja sitten se kehollistuu ja jollain tavalla muodostuu sitten niin ajatukseksi tai toiminnaksi. Tälleen niin kuin hyvin yksinkertaisesti. Mutta myös siihen liittyy se, että tavallaan siihen jonkinlaiseen, että ketä me niin kuin ollaan, niin tuntuu, että varsinkin nykytaide kentällä on hyvin vahva semmoinen niin kuin ajattelu siitä, että ketä me ollaan, niin me ollaan jonkinlainen koonti siitä kaikesta meidän elämän kokemuksista ja meille opetetuista asioista. Meidän kehoon piirtyy tosi paljon asioita siitä niin kuin kulttuurisesta ja sosiaalisesta ja kasvatuksellisesta ja myöskin eri tavalla niin kuin asioista, mihin me niin kuin altistutaan. Niin jotenkin se on saanut mua niin kuin tuohon tulevaisuuteen liittyvän myös, että, se, niin kuin, että no mistä ne, sitten, ne ajatukset siitä tulevaisuudesta tulee. Ja ne tavallaan ne jonkinlaiset tuntuu, että mun kieli ei myöskään saa nyt ehkä aihetta ihan täysin tuotua ulos. Koska siinä on se tai ehkä se, niin, teoreettisesti siihen mä oon saanut tavallaan vahvistua siihen, että se tavallaan on fiksua miettiä, mitä tulevaisuus tuntuu, koska tämmöisen niin kuin kehollistumisen käsitteiden kautta on ymmärrys, että se mitä me ajatellaan on jonkinlainen, se on käynyt jonkinlaisen kehollistumisprosessin läpi. Ja se, että ajatus ei ole pelkästään vaan se joku irrallinen asia, vaan siihen liittyy jotain kehollistumista. Ennen kuin siitä tulee vaikka ajatus tai lause tai sana. Niin se tavallaan jotenkin semmoinen askeleen taakse ottaminen, no mistä tämä kaikki nyt syntyy ja mitä tästä, missä tämä kaikki tulee, niin tavallaan jotenkin tuntuu, että pääsee jonkinlaiseen semmoiseen niin kuin, voi niin kuin avartaa jotenkin sitä maailmaa
maailman katsomusta, mitä me Joo. sitten sille jotenkin arkipäiväisesti tai tässä niin kuin, rationaalisessa ajattelevassa mielessä käydään. Joo. Näitä on jotenkin Joo, on teorian pohjaa kova. Joo, kyllä joo. Toi, jotenkin itse näen jos kun tausta on vahvasti systeemiajattelussa ja systeemianalyysissä tällaisessa, niin jotenkin just tämä, että näkee, että mitenkä itse on sit suhteessa muihin. Niin, just, jep, nimenomaan, Mutta ei ei sillä tavalla, että sitten ikään kuin piirtää vain sen systeemikaavion, vaan todella kokee olevansa osa sitä muuta ja mitenkä muut on sitten vaikuttanut siihen, että mitenkä itse ajattelee. Nimenomaan, joo. Joo, sain kyllä tosta kiinni ja se, mitä on systeemiajatteluun tutustunut, niin resonoi nimenomaan just tosta näkökulmasta. Et siinä on jonkinlainen, ehkä siinä on se semmoinen ainakin ajatus siitä, että sen kehollisuuden kautta voi päästä siihen systeemisyyteen ehkä eri tavalla käsiksi tai kiinni. Nyt me ollaan paljon puhuttu just siitä kehollisesta ja kehollisesta tunteesta ja että miltä se tulevaisuus tuntuu. Mitä jos se tulevaisuus ei tunnu yhtään? Niin. Se on vähän sillä, että tämmöinen tulevaisuus. Se on vähän sillä. Saako siitä sitten? Onko sulla tullut tällaista vastaan sitten? On itse asiassa yllättävän paljon. Joo. Ja mä oon miettinyt, että johtuuko se siitä, että tulevaisuus on jotenkin vaikea ymmärtää tai käsittää, tai onko se ollut siitä, että mä en jotenkin osaa fasilitoida tai mitä, mutta se on jotenkin, varsinkin kun aloin näitä juttuja tekemään, niin sitten ensimmäisiä kertoja, kun sitä jotenkin, että no hei, nyt otetaan tämä, miltä se tulevaisuus tuntuu, ja aletaan vähän niin kuin liikkuu. Sitten kaikki sanoo, mitä hittoa, mitä toi ukko selittää. Niin se tavallaan on, tuntuu, että se on niin kuin validi kysymys, koska, että mitä, mutta mä oon niin kuin, että se ei mun mielestä kuitenkaan liity siihen, että eikö se tuntuisi, vaan että miten on vaikka tottunut suhtautumaan tulevaisuuteen ja miten vaikka tulevaisuutta ajatteleeko sitä niin kuin arjessa tai aivan. Onko semmoinen, niin kuin, että tuntuu, onko se niin kuin liian abstrakti asia, mistä ei jotenkin vaan niin kuin jäätyy, mikä on tietynlainen kehollinen reaktio myös. Niin tuossa on vähän ladattuna kaksi kysymystä, että siinä on yksi kysymys tulevaisuudesta, jota ei välttämättä yhtään pohtinut, ja toinen kysymys kehollista tuntemuksista, joiden kanssa ei välttämättä ole kauhean niin sitten molemmat voi tulla vähän silleen, että hetkinen. Nimenomaan. Ja ehkä se myös kertoo siitä semmoisesta, mikä itselle on tullut vähän sille just vaivihkaa annettuna se, että kun on tanssinut kuitenkin suurimman osan elämästään, niin se semmoinen kehollinen ajattelu on niin jotenkin itsestäänselvyys. Ja sitten kun huomaa, että miten se ei kaikille ole, niin se on jotenkin kiinnostavaa myös. Mä itse yritän muistuttaa aina itseäni, että kaikki eivät ajattele niin kuin 24/7 tulevaisuutta. Joo, kyllä. Se on mun niin kuin näitä sokeita kohtia. Niinpä. Sitten. Joo, mullekin tulee välillä muistuksia. Mietitkö sä koko ajan? Joo, kyllä. Mutta miten, jos ajattelee vielä tämmöisen niin kuin käytäntöjen kautta, niin miten tämmöisestä, mitä niin kuin hyötyä tai mihin tätä niin kuin kokemuksellista tulevaisuustietoa voisi sitten käyttää? Mitä sillä niin kuin voisi tehdä, jos onnistuu löytämään mennä yhteen? No yksi, jos pääsee sitten siihen kiinni. Kyllä. No yksi semmoinen, mitä on kaikki vähän sellaista, että musta tuntuu, että tämä voisi olla hyödyllistä. Niin. Ja jonkin verran on ikään kuin anekdootteja tästä, mutta siis mä en ole ainakaan itse löytänyt kauheasti vielä, että oltaisiin tehty kunnon ikään kuin tutkimusta sitten, että tällaista impactia tulee. Mutta yksi semmoinen tarve ainakin on se, että kun meillä on hirveästi tietoa ja erilaisia tulevaisuuksia kuviteltu, mutta sitten se ei se tuu tänne ikään kuin kehoon ja siten, että me voitaisiin toimia sen pohjalta. Ja tämä sillottaminen on mun mielestä yksi aivan oleellinen. Varsinkin kun nyt on sitten ihan vaan helpompi ikään kuin tehdä sitä tietoa, mutta sitten ei meidän sisäistämiskyky varsinaisesti muuttunut mihinkään. Kyllä. Ja lisähaasteen siihen tuo mun mielestä se, että nyt on paljon sellaisia
niin kuin kehityskulkuja, joita me ei välttämättä haluttaisi sisäistää. Niin. Että ne on niin kuin hankalia niin kuin ottaa. Ja sitten vähän silleen, että no en ajattele tänään tulevaisuutta, kun toi on inhottavaa. niin jotenkin se niin kuin, siinä on ehkä semmoinen tietty hyöty. Joo. Miten sä näet, että onko sä saanut jotain tällaisia, niin kuin, että tämä on niin kuin se? Jaan kyllä tuon saman huomioon siitä semmoisesta niin kuin sen niin kuin tiedon ja sen niin kuin kehon tavallaan jotenkin yhdistämisessä tai miten voisi löytää niitä yhteyksiä siihen tuotettavaan tietoon tai olemassa olevaan tietoon. Mutta myöskin jotenkin se semmoinen niin kuin jonkinlainen niin kuin check-in siihen, no mitä se keho sitten nyt niin kuin tietääkään. Että myös silleen päin, että vaikka mitä sitten siitä kaikesta tiedosta, mitä meillä on, niin puuttuuko sieltä jotain tai muuta. Siinä mä näen sen myös semmoisen niin kuin vastavuoroisena. Ja varsinkin semmoisen niin kuin, ehkä ollut vähän semmoinen olo välillä, että tuntuu, että kehollista tietoa ei ehkä niin arvoteta samalla tasolla kuin tämmöistä niin kuin analyyttistä tietoa vaikka. Mutta jos ajattelisi, että ne olisi niin kuin about samanarvoisia ilman, että toinen on parempi tai huonompi, niin sitten meillä voisi olla mahdollisuus silleen myös katsella, niin kuin, tehdä tämmöistä vertaisarvia. Tämä on tärkeä lisäys, koska just se, että niin kuin me niin kuin missataan hirveän suuri niin kuin tietämisen tapa oikeastaan. Ja semmoinen niin kuin voimavara ja resurssi, niin kuin tykätään sanoa, mikä kuitenkin on niin kuin yllättävän niin kuin saatavilla. Joo, niinpä, just näin. Että se ei vaadi mitään kauhean ihmeellistä siihen, että pääsee sitten. Just. Joo, on kyllä, joo. Ja sitten ehkä semmoinen, taas ehkä, tai palaan siihen improvisaatioajatuksen kautta, mutta on semmoinen, tämä on semmoinen niin kuin oma vähän niin kuin tuntemus tai tämmöinen heikko signaali, mitä on niin kuin huomannut tässä, että on huomannut silleen, kun mä teen improvisaatio niin kuin keikkoja myös, ja paljon on yhteydessä improvisaatiota tekeviä ihmisiä, niin pari vuotta sitten oli vielä semmoinen, moni oli silleen, että en tiedä miten tässä nyt niinku, että duunit, kun tavallaan kulttuuriin leikattu ja kaikki tavat. Huomasin, että oli semmoinen jonkinlainen niinku, monella niinku kriisi, että mitäs nyt oli just koronan jälkeen, kaikki oli avautumassa vähän niinku uudelleen järjestäytymässä myös sen suhteen. Mutta sitten nyt ihan viime aikoina on tullut silleen, että monet on sitten taas sanonut, että nyt on niinku keikoille löytynyt ihan uusia ihmisiä. Ja siinä tulee semmoinen ajatus, että jotenkin ihmiset kaipaa just tämän sekamelskän keskellä jotain. Tai se niinku jotenkin kiehtoo se, että kun ihminen osaa jotenkin navigoida semmoisessa niinku sekamelskassa, niin se jotenkin, että no miten tota nyt sitten niinku tehdään ja mitä siinä niinku on. Niin tuntuu, että siinä on joku semmoinen niinku, se just toi tommosen niinku sen hähmäisyyden kanssa olemisen taito, koska sekin on mun mielestä niinku taitoa ihan siinä, missä muukin sitä voi treenata. Niin se jotenkin tuntuu liittyvän myös tohon sitten semmosessa, oli sitten niinku organisaatiossa tai tulevaisuustyössä muutenkin, niin just se, niin se on myös jotenkin semmoinen niinku jopa, mä halusin kutsua sitä, että jossain vaiheessa se olisi jonkinlainen niinku, ihan niinku olemassa oleva työtapa tai praktiikka. Että sitä tehdään silleen, ei vaan silleen, että nyt meillä on tämä työpaja ja katsotaan mitä tapahtuu, vaan että se olisi jonkinlainen osa sitä niinku arjen tekemistä myös, että on sitä niinku tilaa semmoiselle improvisaatiolle tai sille tämmöinen niin kuin ikään kuin hähmättimelle. Ikään kuin taito, mitä tarvitaan tässä ajassa. Joo. Ja se tuntuu joitain ihmisiä niin kuin kiinnostavan enemmän. Kyllä. Joo. Nyt ollaan tässä meidän liikekästin loppupuolella, niin Antti, mikä liikkuu nyt? Ainakin tämä penkki. Tuntuu, että oli vaikea pysähtyä jälkeen. Mutta hyvin paljon ajatuksia ja semmoista jonkinlaista ajatuksen virtaa niin läpi kehon. Et on ollut huomannut, että joutunut paljon niin miettimään, mutta myöskin sitten jotenkin samalla on voinut vaan jotenkin antaa vaan silleen liikkua, niin tuntuu jotenkin silleen virittyneeltä. Mites sulla? Kyllä liikkuu ja jotenkin tämä
niin kuin sellainen tietty, tiedätkö, just levollisuus siinä tässä epävarmuuden ajassa, mitä sanoit, että paljon ei tietämistä, paljon avoimia kysymyksiä, mutta jotenkin semmoinen, niin kuin, ei välttämättä niin kuin kartta, mutta jotenkin semmoinen, eikä välttämättä edes kompassikaan, kun ei ole mitään tiettyä suuntaa. Jotenkin semmoinen niin kuin maastossa liikkumisen tapa. Kyllä mä niin kuin osaan jotenkin, niin kuin, just niin kuin sanoit, navigoida tässä niin kuin epämääräisyydessä. Niin se ehkä jäänyt tässä viimeisenä vielä niin kuin liikkumaan. Kyllä. Joo. Kiitokset Kiitos tosi tästä paljon. tutkimusmatkasta, Antti Uimonen. Kiitos Nimi paljon. on Mikko Duva. Tämä oli Ennakointikuplan ensimmäinen liikecast. Ja kameran takana ääri Jaakko Porokuokka. Kiitokset seurasta. Kiitos.